Tchadam! Rahapodin jakso 3, 7 ja 1. Jee! Eikö? Jee! Menikö tää oikein? Meni. Joo. Kerralla purkki. Joo. Meillä on jossain se linkki olemassa sille kaverille, joka teki sen koodin pätkän, että me voidaan käydä netistä katsoa. Monesko jakso on, mutta multa on kyllä nyt se linkki kadonnut, että jos se tekijä kuulee tän, niin lähdetään uudestaan se. Niin pysytään ainakin me kartalla. Se on tosi tärkeää. Niin. Tai siis niin kartalla, kun me nyt ylipäätänsä voidaan pysyä. Mutta Tänään on hyvä setti, kaikennäköistä palautetta, muuta feedbackia, mitä ollaan saatu, mutta käydään nyt kuitenkin käsitellä tämä kehysriihi tästä alta pois, eikö niin? Ai niin joo. Totta, hallitus teki kehysriihen, eikä tullut hirveästi kädenvääntöä edes. Mieti, 2 päivää duunia ja sen jälkeen sitten 3 miljardia vähän veroja ja muita sopeutuksia. Aika hyvä tuntiliksa. Tai siis, mehän se Suomen kanssa se lopulta maksetaan. Ai niinhän se menikin jo. Eikö ne ollutkaan yhteisiä rahoja ne? No ne on. Eikö ne tule niinku tavallaan niinku valtion seinästä ne verorahat? No silloin kun valtiotilin, ne on valtion rahoja, ja silloin kun ne otetaan sulta, niin se on vähän niin kuin sun rahoja. Se aina hävitään käytännössä. Mä oon ymmärtänyt sen, että kaikki rahat on valtion rahat, ja sitten me saadaan pitää osan siitä valtion rahasta palkan muodossa. Voi olla. Mutta arvaa, kenen passaportti meni nyt sekaisin tämän uudistuksen takia. No mulla on tuollainen 100 nimen lista, mutta kerro. Tunnistat sä tänä? Kato. Simo Vaatehuoneelta. 99. Niin. Kyllä mä Simon muistan. Ja Muistat? mainoksen. No mitä se Simo myi? Vaatteita. Se taisi olla ruutupaitoja tai silkkipaitoja. Niin. Kaksi kappaletta 99 ja nämä oli markkoja. Niin. Mutta pakko sanoa nyt, että nyt kun tämä alvi muuttuu, Niin. se muuttaa myös Simon hinnoittelua. Oi ei. Simo ei enää voi 99 myy niitä. Se on joku 101 ja 50. Siinä, että Simo Vaatehuoneelta 101 ja 50, niin ei se toimi enää. Ei se toimi. Pitääkö Simon laittaa lappu luukulle? No en mä tiedä, mutta 99 kuulostaa paremmalta, mutta se on niin kuin sentään euroja. Joo. No tämä alvihan, kaikki varmaan huomasi siitä, että Suomihan itse asiassa pomppaa toiseksi korkeammaksi alvimaaksi. Että siellä on enää Unkari. Joo. 2,7. Suomi tulee perässä sitten 2,5,5. Ja sen jälkeen 2,5 oli jotain maita. Niin. Mutta mä henkilökohtaisesti mä en tykkää tämmöisistä NS-tasaveroista. Ja se, että niitä tasaveroja vaan nostetaan. Tämä iskee lompakkoon isosti. Vaikka tässä nyt Simo joutuu nyt miettimään. Oikeasti, miten isosti se nyt iskee? No kyllä se nyt iskee. Sä et huomaa sitä, mutta se kovertaa. No ihan sama nyt. Siis euro 50, kun sä kustannat sen 100 sen. Joo, se menee kaikesta. Niin, mutta siis niin kuin euro 50. No lähdetään siitä nyt, että me ollaan puhuttu aikaisemmissa jaksoissa. Niin. Eläkkeellä oleva vuorineuvos. Hän nyt, jos hän ei ole vielä lopullisesti muuttanut sinne Sveitsiin, niin hän ainakin käy siellä. Ostaako hän sen käkikellon sieltä Sveitsistä vai Suomesta? Joo, ei siis mä en ole millään tavalla niin kuin verojen kannalla ja mun mielestä se on, pitäisi leikata ja ehkä tässä sinänsä mun mielestä aika epäpoliittisessa kehysriihessä, mun mielestä siellä on niin kuin vaan pakko leikata sieltä täältä ja tuolta, ja mun mielestä ne kohteet on ollut sillä tavalla aika tasaisen tappavasti vähän joka suunnalta. Niin ne on niitä juustohöylää. Joo, kyllä. Ja se on ehkä se juttu, että kyllä mä olisin, kun meilläkin kävi tämä budjettipäällikkö täällä Rahapodissa, niin puhuttiin siitä nollabudjetista, että niin kuin lähdetään nollabudjetointi, niin sitä ei tehty tässä. Ei niin kuin lähdetään rakentamaan se niin kuin tulevan vuoden tulot ja menot niin kuin puhtaalta pöydältä, että niin kuin että laitetaan sinne sitä tavaraa, mitä oikeasti tarvitaan, eikä niin, että katsotaan mikä se viimevuotinen summa on ja sitten laitetaan niin kuin inflaatio edes lisää ja toivotaan, että kukaan ei huomaa. Et kyllä mun mielestä, siis jos multa kysyttäisiin, niin kyllä mun mielestä olisi niin kuin karsittavaa. Olisi. No mieti nyt vaikka tämän. Otetaan nyt sen liberaalipuolueen niin kuin lista esimerkiksi. Niin jos se jaksa enempää duunia tehdä, niin se olisi ollut valmis lista, mistä olisi ottanut vaan niitä momentteja ja katsonut, mikä lähtee. Sitten yhtä lailla, niin siis politiikassa on se ikuinen ongelma, että sä voit vetää just niin paljon dunkkua itsellesi, koska aina kun sä teet jotain ikäviä päätöksiä, niin sun suosio laskee ja sitten tulee jotkut muut
puikkoihin ja sitten se jälki on mitä on. Mutta mieti, miten tämän olisi voinut hoitaa toisella tavalla. Kaikki tietää ala-asteen. Niin. Liikuntatunni. Juu. Siellä valittiin aina sitten kapteeni. Kapteeni poimii sen joukkueen. Nyt siellä olisi ollut 4 puoluetta, 4 kapteenia. Sitten olisi nämä valtion momentit. Kuulemma ne kaikki perattiin läpi. Ja sitten sanotaan, että viimeisen 20 vuoden aikana niin kaikennäköisiä lisämenoja on tehty sinne. Ne kapteenit olisi vuoron perään saanut poimia sitten, että tämä momentti lähtee kokonaan. Ei juustohöylää, vaan kokonaan. Että se olisi niin kuin sammutettu valot jostain asiasta. Ja sitten on taas, kun hän on tehnyt vuoro, seuraava kapteeni, menty eteenpäin tällä tavalla, kunnes se 3 miljardia olisi täynnä. Sitten se olisi ollut, ja loppupeleissä nyt kukaan ei tiedä, kuka halusi leikkaa mitä. Kaikki menee sen yhteisen leikkauspäätöksen taakse. Nämä kapteenit olisi voinut vaikka pistää sitten, että hei, me leikattiin nämä. Sanotaan, että joku olisi voinut ottaa vaikka Sitran, joku olisi voinut ottaa Veikkaushimmelin, joku olisi voinut ottaa jonkun tämmöisen kansalaisjärjestö, joka tehnyt jotain valtion rahoilla viimeiset 100 vuotta ja kukaan tiedä, mitä se on niin kuin saanut aikaiseksi. Veikkauksen edunsaajista niin löytyy kaikennäköisiä yhdistyksiä, jotka on käytännössä ihan niin kuin poliittisia lobbausjärjestöjä, joilla ei niin kuin mitään yhteiskunnallista merkitystä, minkään maan niin kuin valtakunnan niin kuin merkitystä. 4000 kaiken näköistä niin kuin firabelifirmaa, joiden rahan käytöstäkään ei ole mitään muuta tietoa, kun tiedetään, että siellä on kovapalkkainen TE ja kovapalkkainen hallitus ja ketään muita siellä ei edes ole. Ja tästä on puhuttu niin kuin pitkät päivät, mutta kyllä on yhdistyksiä, jotka elävät veikkausvaroilla, jotka on äärimmäisen tärkeitä. Ne pitäisi siirtää niin kuin ihan puhtaasti vaan valtion budjettiin. Ja sitten ne loput 4000, niin sanoo, että hei, rahoittakaa itse niin kuin hurlum heinne. Veikkausvarathan on valtion tuloa. Se, että ylipäätään se jotkut menoerät on kytketty Veikkauksen tuloeroihin niin eriin, niin se on niin kuin itsessään jo ihan... Se on 100 vuoden onnistuneen lobbauksen tulosta, mutta se ei ole sitä nykyaikaa enää. Ei. Ja siis jossain vaiheessahan se tuloutus oli jotain 1,5 miljardia, nyt se taitaa olla reilusti alle miljardi, mutta silti useita satoja miljoonia. Että helppohan se on katsoa niin kuin aina ulkopuolelta, mutta ehkä sellainen, niin kuin, jos pitäisi summeerata, niin aika sellainen hajuton ja mauton kehysriihi, mutta juustohöylän sijaan niin olisi ehkä halunnut nähdä enemmän tällaisia niin kuin irtiottoja, että toi laitetaan, niin kuin, tämä ei ole valtion hommaa rahoittaa tätä näin. Niin no reality check, jos se luvut on sitä, että valtio on tänä vuonna joku 15 miljardia pakkasella ja iso kasa lainoja maksettavana. Eli me pitäisi päästä sanotaan 10 miljardia plussalle. No siinä on ne korkokuluthan on jo 4 miljardia. Kyllä. No mutta hei, siitä. Sanotaan, että tämä leikkaustarve olisi 25 miljardia, eikä nyt se 6 plus joku 3, mitä on nyt tehty 9. Me ollaan vielä 16 miljardia pitäisi heittämällä tehdä tässä. Ja nyt väitetään, että mennään laarin pohja. Ihan bullshittia. Et se on se vähän reality check tässä vaiheessa, että no se on vähän niin kuin se eläkejärjestelmän uudistus, että peräänkuulutaan sitä niin kuin kunnianhimoa siinä uudistuksessa, että nyt taas niin kuin tavallaan tehdään absoluuttinen minimi niin kuin muutoksia ja sitten toivotaan. Kun me yhtä lailla voitaisiin niin kuin tehdä se uudistus niin rajusti, että siitä tulisi jopa Suomen taloudelle niin kuin tällainen vetovoimatekijä. Eli siis puhutaan siis siitä, että tehdään joku muutaman miljardin sijoitus laakista, jonka annetaan kasvaa korkoa korolle 70 vuotta, jonka jälkeen aletaan maksaa tänä vuonna syntyneiden eläkkeet, ja sitten se rahoittaa itsensä, ja näin me saadaan heti ensi vuodesta lähtien, niin alkaa pienenee tämän niin kuin nykyisen eläkejärjestelmän niin kuin tämä palkkakustannusrasitus, joka on 24,4% tällä hetkellä keskimäärin. Siis vähän tällaista, että jollain tavalla tällaisia maallikoita, niin kuin far and wide, niin ehkä ihmetyttää just se, että tämä niin mielikuvituksetonta tämä touhu. Vielä ehkä semmoinen tsekki, että miksi tähän nyt päädyttiin tässä kehysriin, miksi leikattiin yhtään mitään? Siellä taustalla oli se, että IMF tulee, jos tämä valtion velkasuhteessa BKT reflahtaa liian isoksi. Olisiko kuitenkin parempi,
koska nyt on niin kuin tarjolla vaan tämä juustohöylä, eikä kunnon leikkauksia. Eli IMF, kansainvälinen valuuttarahasto. Kyllä, että se uhkaa, että me tullaan sinne, me kerrotaan, mistä leikataan, ja me leikataan teidän puolesta, jos ette itse pysty. Ehkä se olisi ihan hyvä. Niin. Nyt olisi ehkä semmoinen juttu, että voisi vielä miettiä, että heittäisikö nämä roskakoriin ja pyytäisi IMFn paikalle, koska tämä avaisi portin myös sille, että seuraavan kerran, kun EU:ssa päätetään elvytyspaketeista tai 7-vuotiset budjetista tai ihan mistä vaan, niin Suomi on siellä saamapuolella. Tehdään tästä valtiosta ihan helvetin heikko, pidetään meidän niin kuin kansalaiset varoissaan ja otetaan sieltä EU:sta kaikki saranatkin siitä ovesta irti, mitä vaan lähtee. niin. Mutta siis näinhän siis ihan tasan kaikki muut EU-maat tekevät. Paitsi Suomi jostain syystä, koska hyvä signalointi tai mikä ikinä. Ja nyt näennäisesti kiristellään vyötä täällä ja mukaan. Se on niin kuin, mä en tiedä mikä päähän räjähtää, kun tätä miettii, mutta että ehkä just näin, että kansainvälisen valuuttarahaston niin kuin leikkauslistaa, niin olisi voinut ottaa niin kuin selkänojaksi. Sanoa, että tässä on niin kuin, mitä objektiivisesti katsotaan, että meidän pitäisi tehdä. Ja nyt me leikataan vaan niin kuin 26 miljardia tästä, että sen 50 sijaan. Ja se ongelmahan, niin kuin vaan taas, että me vaan pidetään se kirkkana mielessä, niin se ongelma tässä on se, että niin kuin, valtiontalous elää kädestä, tai siis ottaa lainaa kuluihinsa. Eli me niin kuin, siis lainanotto, vaikka 200 miljardia, ihan fine mun maailmassa. Tässä mä oon vähän epäortodoksi, mutta mun puolesta se on ihan fine, kunhan me investoidaan se johonkin järkevään, joka niin kuin parantaa Suomen talouden kilpailukykyä tulevaisuudessa. Se on niin kuin ihan fine. Se ei tarkoita sitä, että valtion pitäisi alkaa investoimaan johonkin yrityksiin, jotka tekee jotain. Se ei ole niin kuin valtiohommaa, mutta siis yritysten pitäisi investoida yritysten mahdollisuuksiin menestyä Suomessa, siis tämän tyyppisiin investointeihin, niin se on ihan fine, jos sä otat lainaa siihen, mutta tällä hetkellä se on, me niin kuin kulutetaan enemmän kuin mitä meillä on tuloja, ja se on niin kuin se iso ongelma, plus että Suomen talous ei ole kasvanut viimeiseen 16 vuoteen, eikä kilpailukyky, tai siis tuottavuus ole parantunut viimeiseen 16 vuoteen ja vaihtotaseen kiihtyvä tahtiin negatiivinen. Ja sitten me vielä eletään, me kulutetaan yli varojemme. Se on niin kuin se ongelma. Siitä tämä veikkaisin istuvan hallituksen ja valtionvarainministerin niin kuin kriisitietoisuus tavallaan kumpuaa. Se on niin kuin siihen, että me kulutetaan. Se on vähän niin kuin sama, että vedät koko ajan 10% luottokortille joka kuukausi, kun sun pitää päästä vähän ravintolaan istumaan ja vähän niin kuin teatterissa vippibaariin niin kuin ostelee champagnea ja muuta lainausmerkeissä kivaa. Ja kyllä mä senkin tiedän ja ymmärrän, että Suomessa on ihmisiä, jotka oikeasti on lirissä. Ja niistä nimenomaan pitäisi pitää huolta. Mutta se ei onnistu sillä, että me niin kuin, kustannetaan myöskin sellaisille ihmisille, jotka voi ihan hyvin pitää itsestään huolta, niin tolkuttomia määriä rahoja. Vai se pitäisi niin kuin nimenomaan sieltä karsia veksi ja niin, että tämä niin kuin bare bone minimum pysyy niin kuin pystyssä. Et siihen on varaa ja sitten niin kuin olisi varaa niin kuin investoida johonkin kasvuasioihin myös. Mutta tämä nyt on niin kuin rahapodin näkemyksiä. On. Ja sitten hei vielä, se unohtui tuosta mainita, että siellä Sveitsissä se käkikellon arvonlisävero, se on 8,1. 8,1. 8. Se on alle kolmannes siitä, mitä Suomessa arvonlisävero tulee olemaan. Eikä siellä ole kuulemma Tobleronessakaan sitten makeisvero. Niin. Eli nyt vuorineuvokset siellä hieroo karvasia käsissä yhteen ja nauraa matkallaan sitten. Kyllä, mutta siis täytyy ymmärtää, että se on 8,1, niin se heijastuu siitä, että se valtiontalous on niin kuin aika hyvässä hapessa. Ja kun valtiontalous on huonossa hapessa, niin sitten kaikki verotkin menee tappiin. Olkoonkin, että se ei ole niin kuin hyvä asia, mutta mennään eteenpäin. All right. No niin, eli tosiaan Fees and Money-jakso tänään tarjolla. Käydään läpi teidän palautteita. Yllättävän, tai siis miten mä sanoisin, niin tavallaan niin kun ajattelin, meillä on 5 kuulijaa, niin yllättävän paljon tällaisia hyviä kyssäreitä tulee. Me ei valitettavasti ehditä käsittelemään niitä kaikkia, mutta
keep it coming. Niin, aika hyvä prosentti, että jos meillä on 5 kuulijaa, niin 3 heistä on aktivoituna ja lähettänyt palautetta meille. No niin, no siis... Se on kyllä hyvä suoritus. Niin, eikö? No mutta hei, ainahan me laitetaan sellainen positiivinen juttu tähän alkuun, ihan vaan sen takia, että meillä on nämä henkselit, mitä me voidaan virtuaalisesti paukutella. Joo. Eli tästä positiivinen uutinen Podin tekijöille. Hei, nyt kuluu kummia Kouvolasta. Siellä on kuunneltu Rahapodin kaikki jaksot ja varmasti teidän antamia vinkkejä noudattaen on saatu megaluokan datakeskus tulemaan Ummeljoelle. Rohkenen epäile, että Rahapodin tekijät ole ennen kuulleetkaan tällaisesta kaupunginosasta. Se on kuitenkin Kymijoen rannalla 14 kilometriä Kouvolasta etelään. Olin on. Kouvolan elinkeinotoimi on varmaan valjastanut suurlähetystöt eri puolilla maailmaa etsimään suuria yrityksiä, jotka ovat valmiita sijoittamaan Kouvolaan. Ja he ovat kysyneet yrityksiltä, mitä tarvitaan, että yritykset ottaa juuri tänne Kouvolaan. Kouvolalaiset ovat huolellisesti kirjoittaneet myös kaiken ja varmistaneet, että yritys saa haluamansa. Näin AdsNord näki Ummeljoen Great Potential, kuten heidän tiedotustilaisuudessaan kerrottiin, ja yritys on valmis sijoittamaan 1,5 miljardia euroa Ummeljoelle. Näin meillä Kouvolassa. Terveisin Liisa, uskollinen kuulijanne. 1,5 miljardia Ummeljoelle. Miettikää, jos niin kuin suomalaiset paikallispoliitikot niin kuin kaikki pystyisi repäiseen, niin on 1,5 miljardia investoinnit. Hyvä Kouvola. Go Kouvola, niin kuin oikeasti. Nyt sieltä pitää saada nyt sitten näitä tekijöitä ja tätä niin kuin best practicea niin kuin levitetty ympäri Suomea. Mutta jos mä ymmärsin tässä, että he on eka kuunnellut Rahapodia. Kyllä. Sen jälkeen ne on keskinään kokoontunut siellä Kouvolassa, mitä pitää tehdä, kontaktoineen suurlähetystöi, sitä kautta saatu vähän niin kuin boostia siihen ja kontakteina ovenavaajia tuohon firmaan, firmaatunut Kouvolaan. Ne on mahdollisesti yhdessä kuunnellut Rahapodia siellä lisää, että tämä on hyvä juttu. Englanniksi tekstitettynä. Ja sen jälkeen sitten sainatut paperit ja 1,5 miljardia. Eli tässä on periaatteessa, jos joku saa kirjoittaa... Tämä on niin helppoa kuin heinänteko. Semmoinen prosessikaavio, kuinka tämä homma etenee. Niin, joo. Niin. Eli Kouvola nyt johtaa tätä Suomen tilastoa sitten tässä. Kyllä, mutta jatketaan. Ja nyt tulee 3 kyssäriä samasta aiheesta. Oho. Miten voi sanotaan salama iskeä 3 kertaa samaan paikkaan? Taitaa olla Talouselämän artikkeli, joka on kirvoittanut tällaista kysymyksen tulvaa, mutta mitä jos kaikki sijoittajat ostaisivat vain ja ainoastaan osakeindeksirahastoja on otsikon nimi, eli tuli mieleen näistä Magnificent Seven -osakkeista, että mikä olisi seuraus, jos kaikki maailman sijoittajat kuulisivat teidän kertoman ilosanoman ja ostaisivat vain ja ainoastaan kustannustehokkaita osakeindeksirahastoja. Tässä on niin kuin hyvä huomata, että jo yli puolet maailman rahastoissa olevista varoista ovat nimenomaan tällaisissa indeksirahastoissa. Se niin kuin, ne on ottanut jo pisimmän korren. Vähän toista kautta sama asia. Synnyttääkö sijoittamisen keskittyminen osakeindeksirahastoihin omanlaisensa pyramidihuijauksen, jossa markkina alkaa keskittyä muutamaan, tässä tapauksessa näihin M7-osakkeisiin, kun iso osa markkinassa ostaa indeksirahastoja, jotka keskittää markkinalle tulevaa rahaa näihin ylipainossa oleviin osakkeisiin entisestään lisää. Terveisin Pekka. Joo, siis tässä vuosien varrella tämä on toistunut tämä aihe. Kyllä. Aikaisemminkin. Ei ole pelkästään ollut nyt Pekka ja tämä yksi artikkeli, mikä on innoittanut, niin nyt oikeastaan tämä se Magnificent 7 nyt toi tämmöisen lisämausteen tähän keskusteluun. Että sinänsä tämä on ihan vanhaa tavaraa. Joo, ja tähän kohtaan niin täytyy sanoa, että huomatkaa, että kun Magnificent 7 osakkeiden paino nousee indeksissä, niin se ei tarkoita sitä, että se indeksirahasto ostaa niitä lisää. Vaan se on se uusi raha, mikä sitten... Se uusi raha, joka mahdollisesti tulee sinne indeksirahastoon, niin se täytyy sijoittaa, mutta niin kuin indeksissä olevien osakkeiden arvonmuutokset nostattaa sen indeksirahaston arvoa ihan samalla tavalla kuin indeksissä. Eli se että jostain osakkeesta tulee tosi painava indeksissä, niin se ei tarkoita sitä, että se indeksirahaston täytyy jollain tavalla allokoida lisää ja lisää rahaa siihen osakkeeseen, vaan se omistaa niin kuin lukumäärällisesti sen tietyn suhteen näitä osakkeita keskenään ja sitten osakekurssit hoitaa lopun. Mutta mennään vielä, otetaan nämä kaksi muutakin kyssäriä tämän saman aiheen tiimoilta. Hei Miikka ja Martin, kiitos edelleen mahtavasta podista ja valistustyöstä.
Nyt kun indeksisijoittaminen yleistyy vauhdilla koko maailmassa ja kaikki ryhdyttää jenkkimarkkinoille satumaisen tuottojen perässä, miten esim. S&P 500-indeksin arvostus saattaa vääristyä, kun yksityiset ja jopa instituutiot syytää kuukausittain rahaa indeksiin? Kuplautuuko suosituimmat indeksit? Mikä tässä toimii vastavoimana, kun niin sanottu tyhmä raha valuu automaattisesti sisään ja nostaa kursseja? Onko lyhyeksi myynti tai se, että instituutiot ottavat rahojaan pois korkoihin indeksiarvostuskertoimen noustessa liian korkeaksi? Vähän hirvittää katsoa esim. S&P 500 sen price to book -lukua tai Buffett-indikaattoria. Molemmat kohta taas vuoden 2000 teknokuplan lukemissa. Liitteenä pari käppyrää. Tuttua asiaa tietysti teille muutenkin, mutta kuulisin mielellään näkemyksiä asiasta. Kiitos mahtavasta podista ja mukavaa kevättä. Terveisin Olli. Ja nyt tuotiin tähän keskusteluun tämä S&P 500, eli tämä suosituin jenkki-indeksi, missä taas sitten nämä M7-yhtiöt edustaa iso osa siitä. Joo, mutta niin kuin sanottu, niin kun niiden pano nousee indeksissä, niin se ei sinänsä tarkoita sitä, että tulee lisää rahaa tai että indeksirahaston täytyy ostaa niitä kyseisiä osakkeita lisää, vaan ne vaan pitää niitä. Otetaan tämä viimeinen vielä tässä, niin me hyökätään sitten vastauksen piiriin. Arvopaperi.fi kirjoitti artikkelin aiheesta indeksisijoittamisen kriisi, ajaako indeksisijoittaminen omaan tuhonsa. Kysymys Martinille, joka puhuu kustannustehokkaan pitkäjänteisen osakeindeksisijoittamisen puolesta, että mitä mieltä tästä saisi aiheehdotuksen Rahapodin. Terveisin Jansku. No tässähän nyt on aihetta sitten Rahapodiin, kyllä. No tässä on aihetta Rahapodiin ja kiitos näistä kysymyksistä. Tämä on ihan siis ymmärrettävä kysymys. Tosiaan, jos joidenkin osakkeiden paino indeksissä kasvaa, niin se ei tarkoita sitä, että se indeksi joutuu ostamaan niitä lisää, vaan se tarkoittaa vain sitä, että sanotaan, että jos maailmassa on 10 osaketta, niin se on ostanut kutakin osaketta 10 kappaletta, ja sitten jos jonkun osakkeen arvo tuplaantuu, niin se tulee sitä kautta, että kun se omistaa sitä 10, niin sitten kun se osakearvo tuplaantuu, niin sitten kerrotaan se osakemarkkinahinta sillä määrällä, ja näin ollen se paino siinä rahastossa tai indeksissä tuplaantuu. Että se niin kuin hoitaa itse itsensä. Varmaan se Nvidia on hyvä esimerkki tästä nyt. Kyllä. Viimeaikaisesta tapahtumista. Juuri näin. Ja se, että jos osakemarkkinoille virtaa rahaa, niin se on ihan samantekevää, että mistä se tulee, tai siis lainausmerkeissä, mitä kautta se sinne markkinoille tulee, tuleeko se indeksirahastojen kautta tai stockpickereiden kautta tai eläkeyhtiöiden salkkujen sijoitusten muodossa tai mitä ikinä. Totta kai, jos kaikki muu on samanlaista, niin jos markkinoille tulee lisää rahaa, niin se tarkoittaa sitä, että kysyntä nousee ja hinnat nousee sen myötä. Et se, on, niin kuin, se kanava ei ole niin kuin tässä tärkeää, vaan jos kysyntä nousee ja lisää fyrkkaa tulee ja kysyntä nousee edelleen, niin hinnat nousevat. Näin se niin kuin yksinkertaisuudessaan menee. Ja se, että jos joku firma tällä hetkellä kuuluu tähän M7-kategoriaan, niin se ei ole mikään matematiikan tai fysiikan luonnonvakio, että se pysyisi näin ikuisesti, vaan se voi olla sitten, että tästä pari kvartteria eteenpäin, niin se on enää M6 tai se voi olla M8. Sieltä voi tipahtaa joku pois tai sinne tulla joku sisään. Tämä on median luoma oma tämmöinen häkkyrä vaan, mistä puhutaan, että okei, nämä on nyt nämä maailmanvalottajafirmat. Siis jos miettii vaikka mitä se on tapahtunut vuosien varrella, niin jo vaikka BRIC jossain vaiheessa, niin ei ollut mitään muuta kuin, että ne on ne ainoat paikat, mihin rahaa työnnetään. Ja kukaan ei ole puhunut halastua sanaa BRICistä tässä viimeisen 10 vuoteen. Nämä on näitä niin kuin sinänsä ilmiöitä, joita tulee ja menee. Mutta jos mennään tähän indeksirahasto-ongelmaan, niin se on just näin, että okei, että periaatteessa jos olisi maailmassa vain yksi indeksirahasto, jos olisi sijoittaisi S&P 500 indeksissä oleviin osakkeisiin, niin se niin kuin lainausmerkeissä tyhmän rahan niin kuin tyhmyys olisi niin kuin ihan tapissa. Että se vaan niin kuin menee siihen yhteen indeksiin ja sillä hyvä. Niin siis leikitään sillä tavalla, että on se S&P 500 ja se sieltä 500 firma siinä indeksissä, eli se kaikista pienin siellä, niin sen sanotaan vaikka P-luvut tai mitkä tahansa muut multipelit olisi tuplamäärä, kun se, joka just ei ole päässyt siihen indeksiin,
se 501. Mutta auta armias, tätä indeksiä, tätä koostumusta rukataan joko kvartareittain tai puolivuosittain tai jollain frekvenssillä, niin siinä vaiheessa, että jos se oikeasti joku on sulannut firma ihan täysin siellä, koska eihän tämä sinänsä vaikuta sen firman tekemisiin, se on vaan markkinahinta sille, mitä siitä firmasta maksetaan, mutta oikeasti jos sen taloudelliset luvut sakkaa, niin sehän on vaarassa tipahtaa koko indeksistä pois. Ja sitten kun se tipahtaa sieltä pois ja sinne nousee joku toinen tilalle, niin avot. Juuri näin. Eli tästä päästään siihen, että indeksien koostumus elää koko ajan, riippuen sen kyseisen indeksin säännöistä. Ja niin kuin S&P 500 on niin kuin markkinaehtoinen free float-indeksi, eli siis vapaan kaupankäynnin kohteena olevan osakemäärä otetaan huomioon ja sitten se tulee indeksiin. Ja se firma täytyy olla jollain tavalla hyvässä hapessa, että ylipäätänsä pääsee sinne. Sen takia Teslan tulemisessa kesti niin kauan ja näin poispäin. Mutta sitten sitten päästään tähän toiseen pointtiin, että nykyään näitä indeksirahastoja on niin kuin siis tyyliltään ja lajiltaan ja indeksikoostumus-säännöiltään niin kuin siis ihan loputon määrä. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että niin kuin sun on vaikeaa ottaa täysin passiivista näkemystä enää indeksirahastolla. Tai se onnistuu, jos sä just laitat niin kuin maailman indeksirahasto, ihan sama niin kuin, mitä siellä on, mä ostan maailman indeksirahasto, joka on siis kätevä ratkaisu. Niin se on niin kuin, se on passiivista, mutta indeksirahastojen avulla niitä käytetään yhä kasvavassa määrin aktiivisten näkemysten ottamiseen, koska jos sä sijoitat ääriesimerkki, sä sijoitat indeksirahastoon, joka sijoittaa akkutuotantoon, niin se nyt on aika aktiivinen kannanotto, jos sä niin kuin päätät, että mä laitan kaikki mun eläkerahat nyt tämän kortin varaan, että niin kuin akkutuotantofirmat, niin niillä menee tosi lujaa. Se voi olla hajautettu, jos siellä on monta akkutuotantofirmaa, mutta loppupeleissä on se riski on niin kuin todella keskittynyt se riski kuitenkin. Keskittynyt, joo, just näin. Ja sitten niin kuin, muita esimerkkejä totta kai on niin kuin siis megatrendirahastot ylipäätänsä, niin kuin tekoäly, teknologia, terveydenhuolto, siis ihmiskunta vanhenee ja tarvitaan lisää kaikennäköisiä välineitä siihen, niin siinä on niin kuin myötätulta. On näitä vanhoja malleja, niin kuin, alhaiset price to book yhtiöt ja pienet firmat, eli small cap value -tyyppiset tulokulmat tai indeksit ja niiden indeksirahastot on osinkomaksajista, mahdollisimman hyvää osinkoa maksavista yrityksistä tehty indeksi ja niiden indeksirahasto. Näitä indeksirahastoja on niin kuin lähestulkoon ihan mihin tahansa näkemykseen, minkä sä voit uneksia tällä hetkellä. Eli se ei ole takuu se itse, että joku on indeksirahasto, se ei ole takuu yhtään mistään käytännössä. Niin, ja varsinkaan se ei ole enää, se ei tarkoita sitä, että indeksirahastot on yhtä kuin passiivinen näkemys, vaan se on niin kuin, voi olla hyvinkin aktiivinen näkemys. Se ero siitä perinteisestä aktiivisesta näkemyksestä, eli siitä, että sä analysoit kaikki maailman yritykset niin kuin juurta jaksain, sitten sä tuut siihen vakaumukseen, että sinä nyt tiedät jotain, mitä kukaan muu maailmassa ei tiedä, ja sen takia sä sijoitat kaikki rahat tai niin kuin näihin seuraavaan 8 firmaan tai mitä ikinä. Tämä on niin kuin totta kai yksi tapa, mutta sitten niin kuin indeksirahastojen kannalla, niin sä sen sijaan, että sä sijoitat yksittäisiin yrityksiin, niin sä sijoitat yksittäisiin ilmiöihin. Eli sä hajautat sen niin kuin yrityskohtaisen riskin käytännössä aina nollaan, vaikka sä otat aktiivisen näkemyksen indeksirahastoilla. Eli kun sä otat aktiivisen näkemyksen indeksirahastoilla, niin sä periaatteessa haluat ostaa sellaisen niin kuin haravajärjestelmällä sellaisia yrityksiä, jossa se tietty ominaisuus on korostettuna. Ja näin ollen sä sijoitat siihen tiettyyn ominaisuuteen, siihen tiettyyn ilmiöön tai mitä ikinä, ja saat automaattisesti sen yhtiökohtaisen riskin hajautettua. Se yhtiökohtainen riski on siis sitä, josta rahoitusmarkkinoilla ei makseta korvausta. Se kannattaa aina hajauttaa pois. Ennen vanhaan, jos sä ostit sä tutkit niin kuin yksittäistä yritystä, se yksittäisen yrityksen menestyksen mahdollisuuksia, niin se on ihan fine ja se on ihan fine edelleen, mutta siinä on niin kuin kasvavassa määrin sitten tällaista tendenssiä, että sä myös kannat sitten niin kuin yrityskohtaista riskiä. Ja tämä on niin kuin tavallaan se ero. Ja se pointti on se, että koska indeksirahastot ei ole yhtä kuin passiivinen sijoittaminen,
vaan se on hyvinkin aktiivista sijoittamista, olkoonkin, että siinä käytetään tällaista haravajärjestelmää jonkun ilmiön sijoittamisessa, niin vaikka nämä sijoitukset ei nyt sitten enää ruodi niitä yksittäisiä yrityksiä sellaisenaan, niin se on kuitenkin jossain määrin hyvinkin aktiivista näkemyksen ottamista. No, miten sitten, onko tämä S&P 500 joku kultapossukerho, mitä tyhmä raha pitää ikuisesti hyvin tuottavana? Se on se niinku kysymys. No, S&P 500 on periaatteessa sellaiseen ilmiön sijoittaminen kuin yhdysvaltalaiset osakemarkkinat. Ja isot yhtiöt siinä. No isot ja isot. Kyllä se Viidessaares-yhtiö on jo aika lailla pieni ja sen paino indeksissä on häviävän pieni, että ne viimeiset 300 yritystä siinä indeksissä, niin niiden paino on, niin kuin, en nyt muista ulkoa, mutta siis olisiko ne alle 10% yhteen niin menee ihan marginaaliin. Niin, että se menee niin kuin ihan muroiksi siellä. Ja sitten on niin kuin tavallaan hyvä muistaa just se, että nämä indeksithän kuitenkin sitten elää sen mukaan, että miten yrityksillä menee. Jos yksi yritys tulee tyhjästä, kasvaa niin kuin joku Tesla ja sitten jossain vaiheessa saa jopa kannattavuutta aikaiseksi 4 kvartaalin edestä, niin se pääsee ehkä indeksiin sisään ja sitten se menestyy ja sitten tulee niin kuin tosi iso ja mahtava ja kiiltävä firma ja se on niin kuin isolla painolla siellä indeksissä ja sitten jossain vaiheessa se kehitys niin kuin rauhoittuu, ehkä tulee jotain ongelmia, sen arvo laskee ja sitten sen arvo siellä indeksissäkin laskee ja sitten se ehkä menee konkurssiin ja katoaa sieltä sen siläntien ja sitten tilalle on tullut Nvidia tai joku muu. Tavallaan passiivinen indeksirahasto tai indeksi, niin se ei ole sitten kuitenkaan ihan passiivinen siitäkään huolimatta, että niin kuin ihan tämä passiivisinkin vaihtoehto, eli S&P 500-indeksin sijoittaminen, niin kyllä siellä sisällä tapahtuu koko ajan ja sen takia myöskin pitkäjänteisen sijoittajan kannalta, niin okei, sä et koskaan pääse niin kuin sijoittaa ensimmäisenä johonkin tulevaan Nvidiaan tai tulevaan niin kuin tällaiseen supermenestyjään, mutta sä saat kyllä siitä kopin ennemmin tai myöhemmin, ja kyllä se sua niin sitten kuitenkin hyödyntää, että oliko se nyt niin, että olisiko ne nyt ollut se 40% nämä M7 tässä S&P 500 niin 500 niin kyllä se on hyödyntänyt S&P 500-indeksin sijoittajia. Mutta niin kuin sanottu, indeksisijoittaminen ei ole yhtä kuin passiivista sijoittamista enää, koska indeksirahastoja on niin paljon, niin räätälöityjä, että niin kuin sitä on vaikea edes uskoa. Ja näin ollen, niin vaikka ei sijoitetakaan niin indeksirahastojen kautta yksittäisiin osakkeisiin ja ei tapahdu sellaista hinnanmuodostusta, niin ilmiöhinnoittelu tapahtuu vallan hyvin niin kuin indeksirahastojen kautta. Ja having said that, niin edelleen niin se ei tarkoita sitä, että koko maailman kaikki rahat voisi olla indeksirahastoissa, koska silloin niin kuin kahden tekkifirmana niin kuin keskinäinen arvostus olisi niin kuin pielessä. Että joku tekkifirma on parempi kuin toinen ja näin ollen niin sellaista niin kuin lainausmerkeissä stock picking sijoittamista tarvitaan jossain määrin. Miten paljon, se on sen suuri kysymys. Tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että jos indeksirahastoissa on yli puolet rahastoissa olevista varoista tällä hetkellä, niin en mä tiedä, onko tämä markkina miten pilalle mennyt. Itse veikkaisin, tämä ihan mutua, että niin kuin joku 1/5, niin sitten alkaa olla niin kuin tällainen niin kuin stock picking taas niin kannattavaa, että tämä kehitys menee, niin kuin alkaa lähteä toiseen suuntaan. Että voi hyvin olla jo. Ja näin se todennäköisesti on, ja sitten se oskiloi, tämä suosio ees taas jollain aikavälillä. Niin, tällä hetkellä se on kustannustehokas tapa sijoittaa, jos haluaa osakemarkkinoille mennä. Niin, indeksirahasto. Mites tässä nyt varmaan herää semmoinen kysymys kuulijalla, että laittaako kaikki rahat yhteen indeksirahastoon, vai laittaako ne rahat vähän niin kuin munat eri koreihin monen eri indeksirahastoon? No se on niin kuin tyylikysymys. Eli nyt on tietyt tyylit trendaa tällä hetkellä, sanotaan nyt nämä isot yhtiöt, tekkiyhtiöt, mutta se on vaan sitä, mitä se on tässä historiassa tapahtunut. Se voi olla, että seuraava kvartteri, puoli vuotta, vuosikymmen saattaa olla joku aivan toinen sijoitustyyli, ja nämä nyt hetken suositummat ei välttämättä saa siitä koppia samalla tavalla kuin joku toinen. Ei, mutta joku S&P 500 saa siitä niistäkin kopin.
Se on niin kuin tavallaan se logiikka tässä indeksin maailmassa. Jos sijoittaa sitten niin kuin se hyvä puoli tässä niin sanotussa tyhmässä rahassa, joka sijoittaa vaan tällaiseen markkinaindeksiin. Että oli se tulevaisuuden kehitys ihan mikä tahansa, niin se asia, joka kussakin ajan hetkessä tulee mahdollisimman tuottavaksi, niin se ilmestyy sinne indeksiin ja se alkaa vetää sitä niin kuin tylsän indeksin, markkinaindeksin tuottoja ylöspäin. Jos sä taas sijoitat hyvin niin kuin suppea-alaiseen indeksiin, joka poimii ruotsalaisia yrityksiä, joissa on keltaista ja sinistä logoissa, niin se voi olla, että nämä ei nyt sitten jonain päivänä sitten tuotakaan ihan niin hirveän hyviä. Ne ei sitten ikinä palaudu. Se on game over ja hautausmaa ja rahat katoaa sen silleen tien. Kaikessa indeksisijoittamisessa kiinni niin on siis kyse tällaisessa trade-offista. Että jos sä vaan haluat niin kuin hoitaa sen pienen summan rahaa 3-5% sun nettopalkkatulosta niin kuin sivuun ja säästää eläkkeen varalle tai lapselle tai mitä ikinä, sä et halua miettiä sitä koko asiaa sen enempää, niin joku tällainen yksi indeksirahasto voi... Laaja indeksi, joka on siis ei ota kantaa megatrendeihin tai mihinkään muuhun. Vähän niin kuin tällainen S&P 500, niin se on todennäköisesti kaikista tehokkain ja helpoin ja niin kuin vähimmät riskit siitä, että mikään menee isosti pieleen going forward. Ja sitten jos sulla on niin kuin vahvaa näkemystä ja sä katselet sitä sun sijoituksia edes 5 vuoden välein, niin sitten sä voit harrastaa ehkä jossain määrin niin kuin yhä niin kuin erikoistuneempaa indeksirahastoa. Ja sitten jos katsot jotain akkuteollisuutta, niin se on vähän vaarallinen. Tästä on hyvä esimerkki, että niin kuin PC-tuottajia firmojahan oli pilviin pimeä 70-80-luvun jäljiltä, josta 2 jäi niin kuin henkiin. Niin silloin olisi varmaan tehty PC-tuotteen indeksirahasto. Silloin olisi varmaan kysyntää ollut silleen, että kaikki hei PC siellä, PC täällä, niin mä haluan mukaan siihen, ja nyt olisi käynyt sillä tavalla, että jossain vaiheessa trendi olisi kääntynyt. Niin, no siellä oli, sanotaan, että jos siellä olisi ollut 100 yhtiötä, niin niistä 98 olisi käytännössä mennyt konkkaan ja 2 olisi jäänyt eloa, ja nettovaikutus todennäköisesti se, että indeksitasolla näin suppea indeksi ei olisi tuottanut paljon mitään. Ja sitten on myös ehkä vähän niin kuin sijoittajille verovaikutukset, että okei, jos onnistus, esimerkkinä nyt vaikka akkuteollisuus, saat hyvät tuotot siitä lyhyeltä ajalta. Mitä sitten, jos sä haluat päästä siitä eroon? Ootko sä sijoittanut arvoisuustilin puitteissa tai jonkun muun järjestelyn puitteissa, vai laukeeko verot sulle, jos sä siirryt siitä trendistä sitten siihen seuraavaan trendiin, niin se ei ole hyvä juttu. Ei, juuri näin. Ja sitten päästään sen takia just takaisin tällaiseen, että joku tällainen... jos löytyisi tällainen kustannustehokas maailmanindeksi, joka maksaa niin kuin muutaman prosentin sadanneksen, niin se voi olla ihan järkevä, joka on sitten painotettu sen mukaan, miten niin kuin kukin osakemarkkina on niin kuin suhteessa maailmanmarkkinasta. Että se olisi niin kuin tällainen niin kuin ultimatein 200, 400, 500, 1000 vuoden päähän tehty sijoitus, niin se pitäisi tunkea johonkin sellaiseen, koska ei sitä tiedä, niin kuin, että nouseeko Ulan Bator, niin kuin, tuleeko siitä maailman tulevaisuuden mekka niin kuin joku päivä voi olla. Ja jos sulla on sitten joku S&P 500-indeksi ja Jenkkilälle käy, kun niin kuin The Rise and Falling of Great Powers -kirjassa kirjoitetaan, niin sitten se on niin kuin ihan game over sekin. Että siinä mielessä tällainen kustannustehokas maailmanindeksi olisi paras, mutta valitettavasti tyypillisesti nämä maailmanindeksit on vähän kalliita. Joo, mutta onko nyt loppukaneettina tätä tyhmää rahaa, joka valuu se kuukausittain, niin sitä ei kriimata siellä markkinalla? Se tyhmä raha ei ole niin tyhmää kuin voisi kuvitella. Se on ehkä se yhden lauseen viesti tuohon. No niin, hyvä. Okei, mä luulen, että tämäkin keskustelu kirvoittaa myös lisäkysymyksiä. Kyllä. Että niitä varmaan sitten sinne meidän inboxiin tipahtelee. Totta kai, ja juuri näin. Okei, hypätään seuraavaan aiheeseen, tämmöinen julkinen vs. yksityinen. Hei, kiitos mahtavasta podista. Olen kuunnellut tätä noin 2 vuotta, kaikki jaksot ja saanut paljon. Päällimmäisenä ehkä se mielenrauha, mikä syntyy, kun on rahaa kustannustehokkaissa indeksirahastoissa, eikä tarvitse jännittää tätä kädestä suuhun elämistä. Mutta sitten aiheeseen. Viime jaksossa puhuitte siitä, kuinka yksityinen sektori kustantaa tässä maassa kaiken. Itse olen opettaja, eli periaatteessa ainoastaan kuluerä. Siitä saattaa joskus olla jopa kuulla aiheesta yrittäjiltä. Asia ei silti ole noin mustavalkoinen. Allekirjoitan ajatuksen
siitä, että vientiyritykset rahoittavat yhteiskuntaa, koska raha tulee rajojen ulkopuolelta. Läheskään kaikki yritykset esimerkiksi pienyritykset eivät tuo rahaa Suomeen yhtään enempää kuin minäkään. Esimerkiksi rakennus, kauneudenhoito, leipomoala, luukkumyyjät, jne. He ehkä työllistävät itsensä, eivätkä näennäisesti ole veronmaksajien rahoilla elämässä niin kuin julkisella alalla, mutta mistä raha tulee kampaajalle ja remonttimyyjille? Kyllä, ihmiset, julkisen alan työntekijät käyttävät näitä palveluita, eli se sama veronmaksajan raha menee nyt yrittäjälle ns. Toisella portailla. Yhtään lisäeuroa ei ole Suomen rajan sisäpuolelle tullut. Eli ainoastaan silloin, kun vaikkapa aurinkopaneelit myydään Voltin perustajille, paneelifirma saa rahansa ns. Ulkomaalta. Toki ensin on pitänyt ostaa ne paneelitkin sieltä ulkomaalta. Sanoisin, että ehkäpä työ luo rahaa, vai onko niin, että täällä sisämarkkinoilla vaan allokoidaan sitä isoa rahamassaa uusiksi eri ihmisten taskuihin tekemällä toisille palveluksia tai myymällä tuotteita. Isossa kuvassa ei siis ole merkitystä sillä, toimiiko julkisella vai yksityisellä alalla. Merkitystä on siitä, tuleeko ekosysteemiin rahaa ulkopuolelta vai ei. Erona on se, että julkisen puolen palkat maksetaan aina pakottamalla suoraan verorahoista, mutta yksityisellä palkanmaksu perustuu siihen, että ihmiset haluavat vapaaehtoisesti ostaa näitä palveluita tuotteita. No, tässä jatkuu sitä kysymys ehkä pidemmällekin, mutta jos nyt pompataan siihen, eli nyt jos on tämmöinen oikein suljettu talous, ehkä Suomi oli joskus, sanotaan nyt 1800-luvulla ennen kuin tämä ruvettiin myymään tervaa ulkomaille, mikä taisi olla ainoa vientiartikkeli. Oravan nahkaa ja tervaa. Menikö mitään muuta? Niin kuin, silleen, että jos täällä ei oikeasti ei rahaa tule ulkomailta, eikä rahaa mene ulkomaille, että ei ole sitä ulkomaankauppaa tässä, niin pyörisikö tämmöinen teoreettinen kuvio kasassa sitten? Kyllä, mutta se meidän elintaso olisi todella paljon heikompi. Tässä niin kuin ensinnäkin mä haluaisin nostaa niin kuin sellaisen pointin esiin, että mun mielestä opettajat niin kuin ammattikuntana on valitettavasti aliarvostetuinta porukkaa niin kuin Suomessa, kun mitä löytyy suhteessa siihen, miten tärkeitä he ovat. Niin kuin palkan perusteella vai muun arvostuksen perusteella? Kaiken arvostuksen pohjalta. Siis ne on niin kuin muinaisessa Kreikassa ymmärrettiin, niin kuin, että opettaja on, niin kuin, se on niin kuin se, joka antaa, niin kuin, se on se sun kiitorata elämään. Ja jos sulla on sellainen kuoppainen perunapelto siinä, niin ei siitä mitään tule. Et sä saat niin kuin ilmaa siipiä alle, etkä sä lennä mitenkään pitkälle. Kompostut johonkin kiveen ja sä lyöt pääsi johonkin toiseen ja nenä vuotaa verta. Elikkä ensinnäkin tällainen huomio tähän näin ja niin kuin, tällainen sivukaneetti. Sitten vastauksessa tässä, niin tässä pitää niin kuin erotella kaksi asiaa, niin kuin sisämarkkinat ja ulkomarkkinat ja tavallaan niin kuin se, että lähestulkoon kaikki tekeminen tuottaa jonkunnäköistä niin kuin lisäarvoa. Eli puhutaan siis siitä, että minkälaista lisäarvoa mikäkin tekeminen tuottaa. Ja ja se mitataan tyypillisesti niin kuin hinnassa, että jos on yksityisellä puolella joku leikkaa sun hiukset, niin sä maksat siitä jotain ja se edustaa sitä lisäarvoa miinus verot, mitä siihen se tekeminen synnyttää. Ja näin ollen niin kaikki suoritettu työ Suomessa tuottaa jonkunnäköistä taloudellista lisäarvoa, niin kuin yksinkertaista. Ei mennä nyt siihen, että niin kuin vääränlaiset poliitikot ei tuota mitään muuta kuin hallaa, mutta lähtökohtaisesti siis puhutaan nyt normaalista työnteosta, niin oli se sitten julkisella tai yksityisellä puolella, niin silloin on taloudellinen arvo. No onhan, mieti hirveästi duunia, se raha, mitä se keskuspankki, vaikka se olisi suljettu talosta, olisi laittanut liikkeelle, se kiertäisi vinhasti sit talouden toimijoiden kesken, tiedätkö, kädestä toiseen sitten, okei, sä menet sinne parturiin, parturi ostaa jotain tuotteita, se kuka myy parturille tuotteita ostaa taas jotain muuta, ja se kiertää siinä. Mutta sitten ehkä tulee se ongelma siinä vaiheessa, että sieltä suljetun talouden ulkopuolelta joku tulee myymään ne aurinkopaneelit sitten. Että hei, tässä olisi aurinkopaneelit, siellä olisi, että mä haluaisin ostaa, mutta sinne pitäisi nyt laittaa sitä rahaa sinne tämän myllyn ulkopuolelle. Ja se vaan niinku, se häviäisi pois tästä kierrosta se raha sitten. Kyllä. Ja ehkä sellaisena jatkeena, se pointti on se, että voidaan mieltää sen näin, että jos 5,5 miljoonaa ihmistä pitäisi periaatteessa tuottaa kaikki tuotteet, mitä maailmasta löytyy, siis muutama eri markkinen auto,
Joku niistä käy hybridi, joku meillä on täyssähkö, sitten on bensa ja dieseliä. Puhelimet, telkkarit, niin kuin kaikki nämä, niin pohditaan vähän, että kaikki mitä me tällä hetkellä niin sanotusti kulutetaan Suomessa, niin kaikki pitäisi tuottaa Suomen rajojen sisäpuolella, niin nämä meidän tuotteet olisi niin kuin todella huonolaatuisia, jos niitä ylipäätänsä edes on. Kalliita. Niin ne olisi todella huonolaatuisia ja sikakalliita, koska meidän täytyisi tuottaa ne kaikki itse. Ja tähän niin kuin perustuukin tämä markkinatalouden logiikka, että asioita tuottavat he, jotka onnistuvat tekemään sen mahdollisimman hyvin ja kustannustehokkaasti. Eli ne, jotka on niin kuin päässyt kukkulan kuninkaaksi sille niin kuin enempää parempaa vähemmällä. Enemmän parempaa vähemmällä. Ne, jotka on niin kuin, joilla on paras niin kuin suhdeluku tässä, niin ne niin kuin tyypillisesti tuottaa sen parhaimman tuotteen halvimmalla. Ja nyt sitten jos valaistetaan koko ihmiskunta tähän tekemiseen, niin se on selvää, että jossain puolella maailmaa osataan joku juttu, toisella puolella joku toinen paremmin kuin kukaan muu maailmassa, kolmannella suunnalla joku kolmas asia. Mutta jos sä yrität tehdä kaikki asiat jonkun suljetun rajan sisällä, niin mikään näistä ei varmastikaan ole niin kuin huippua tai halpaa kustannustehokasta, vaan se on niin kuin tolkutonta resurssien haaskaamista. Okei? Okay. Joo, tämä oli selkeä. Joo, ja näin ollen niin siis maailmankauppa ja maailman talous on siis hyvä asia, koska se säästää resursseja. Se tarkoittaa siis sitä, että me kulutetaan vähemmän paitsi rahaa ja luonnonvaroja, niin ilmastoa ja kaikkea mahdollista, kun me annetaan niin kuin asioiden hoituu siellä, missä se pystytään hoitaa mahdollisimman kustannustehokkaasti. Ja koska se on näin, ja Suomen talous on osa tätä maailman kaupan tekemistä, niin siitä syntyy, että Suomen talouden näkövinkkelistä, niin me ollaan enemmän kukkulan kuninkaita, mitä enemmän me pystytään viemään ja myymään maailman markkinoilla. Jos me periaatteessa, jos meistä tulee niin kuin seuraavaksi 100 vuodeksi niin kuin maailmalta ostajia, niin me velkaannutaan maana aivan järkyttävästi, kunnes me ollaan konkurssissa. Jossain vaiheessa hanat menee kiinni. Se on täysin verrannollinen siihen, että sä ostat joka kuukausi, kulutat 100% enemmän kuin mitä sulla on palkkatuloa. Niin kyllä se nyt ymmärtää, että sitä ei voi loputtomasti harrastaa. Se mun palkkatulo on niin kuin yhdenvertainen siihen maan vientituloon. Eli se on niin kuin se, mistä niin kuin jonkun valtion talous saa rahaa siitä, että se vie. Ja sitten se maksaa rahaa siitä, kun se tuo. Ja näin ollen talouden skaalassa, mittaskaalassa, niin se vienti on aivan keskeinen asia. Tämä on varsinkin niin kuin vaihtotase, että viedään enemmällä euroilla kuin mitä tuodaan. Niin kauan kun me viedään enemmillä euroilla kuin mitä tuodaan, me vaurastutaan. Sitten kun me tuodaan enemmillä euroilla kuin mitä me viedään, niin me köyhdytään. Ja tämä on niin kuin se juttu. Tässä kysymyksessä oli siis monta kysymystä periaatteessa nivottuna yhteen könttään, ja mä halusin vaan niin kuin erotella sen, että periaatteessa kaikki tekeminen Suomessa on synnyttää taloudellista lisäarvoa, ja itse olen sitä mieltä, että varsinkin opettajat, vaikka se ei näy heidän palkassaan, koska se ei ole markkinavetoinen se heidän palkkansa siinä mielessä, vaan se on niin kuin saneltu. Mutta joka tapauksessa taloudellista hyötyä syntyy kaikesta tekemisestä. Se on niin kuin yksi juttu. Ja sitten se, että niin kuin jonkun valtion talous, niin sen niin kuin menestyminen mitataan sillä, että miten paljon se toisin sanoen saa palkkaa maailmalta viemällä tuotteita tai palveluita versus paljonko se kuluttaa ostamalla tavaroita maailmalta, toisin sanoen tuo. Pakko sanoa, että puhutaan ihan liian vähän julkisesti siitä, että vientimaa Suomi, talous, miten se toimii, miten sitä saataisiin tätä vientiä boostattua, miten saataisiin käytännössä ehkä
ehkä semmoista turhaa tuontia supistettua, suosi suomalaista, että jäisi sitä ylijäämää ja tämä homma saataisiin pyörimään, koska sitten kun sitä ylijäämää on täällä, niin sitten me kansakuntana oikeasti me vaurastutaan. Niin. Että niin kauan kuin se on vähän sillä tavalla, että vienti ja tuonti on sama verran, niin ei täällä mitään ihmeellistä tapahdu. Että me viedään jotakin ja tuodaan jotain, mitä me tarvitaan, mutta ei sitä jää jaettavaksi tänne. Näille julkisen puolen aloille. Mutta heti jos kävisi sillä tavalla, että okei, täällä ne, sanotaan Nokia-aikana, elektroniikkaklusteri rokkas, jossain vaiheessa oli pilkahdus vaikka peliteollisuudesta, että tulisiko siitä joku uusi vientiala. Okei, ne on sellaisia pieniä pilkahduksia, mutta ne ei niin kuin kansantalouden kohdalla vielä aiheuta mitään suuria riemunkiljahduksia, että okei, tästä olisi näin. Nyt mietitään sitten tässä uudessa tilanteessa, että mistä me nyt sitä, että meillä on näitä perinteisiä metalli- ja metsäteollisuus, mutta jotenkin tuntuu, että pystyykö ne nyt tästä sitä lisäarvoa, ne pystyy sellaisen tietyn tason pitää yllä tässä, mutta onko niistä semmoista uudeksi kasvualaksi, niin enpä oikein tiedä vielä. Tämä on paha paikka sitten. No tämä on paha paikka, mutta siis sitä voi oikeasti pelkästään sillä tavalla, että Suomen talouden näkövinkkelistä olennaista on se, miten suuri osuus maailmantaloudesta ja maailman tekemisestä tehdään Suomen rajojen sisäpuolella tulevaisuudessa. Jos me tehdään tulevaisuudessa se osuus maailmantaloudesta kasvaa 10 vuoden kuluttua, niin kuin se, jos meillä nyt on joku prosentti ja sitten 10 vuoden kuluttua se on isompi, niin se tarkoittaa, että me ollaan vaurastuttu. Ja jos se 10 vuoden kuluttua se prosenttiosuus Suomen talouden tekemisestä maailmantaloudessa pienenee, niin se tarkoittaa, että me ollaan köyhdytty. Näin se vaan menee ja se on ihan samantekevää, kuka täällä sitä niin kuin tekemistä tekee. Totta kai se olisi parempi, jos meillä olisi kotimaisia yrityksiä, jotka on niin kuin, joiden arvo mitataan sadoissa miljardeissa, mutta se, että jos niin kuin maailman johtavimmat 100 yhtiötä tekisi jotain Suomessa, päättäisi tehdä, koska meillä on vakaa poliittinen järjestelmä ja ei ole turhia sääntöjä. Ja peruskallio, energiaa löytyy ja se olisi niin kuin kannattava ylipäätänsä. Niin kuin esimerkiksi just jotkut niin kuin teknologia, niin kuin alustapalvelut saattaisi olla, niin se olisi niin kuin kova juttu. Se olisi tarkoittaisi sitä, että suurempi osa maailmantalouden tekemisestä tapahtuu Suomen rajojen sisäpuolella. Se on niin kuin meille pelkkää hyvää. Se on niin kuin tyylikysymys sitten, että onko se suomalaisessa omistuksessa vai ei. Se on ihan sama. Mutta mitä enemmän me tehdään Suomessa, sen parempi meillä menee. Ja sitten globaalista näkövinkkelistä, niin se olisi itse asiassa ilmaston kannalta myöskin hyvä juttu, koska Suomessa tehty on tutkitusti vastuullisemmin tehty kuin missään muualla maailmassa. Et se on niin kuin siinä mielessä kaikilla pitäisi olla intressissä tuoda mahdollisimman paljon tekemistä Suomen rajojen sisäpuolella. Mutta periaatteessa, jos tämä ahdistaa tämä toimiminen vientimaana, tämä vientituonti, olla kilpailullisessa ympäristössä mukana, niin voihan päättää, että hei, rajat kiinni ja tehdään tästä Pohjois-Eurooppa, Pohjois-Korea. Niin kuin silleen, että sitten pyöritetään niitä oravanahkoja täällä kädestä toiseen. Ja se pointti, tämä Pohjois-Korea on ihan hyvä juttu. Tästä on niin kuin hieno satelliittikuva, että yöllä on otettu niin kuin Etelä- ja Pohjois-Koreasta ja ikään kuin sähkövalot kertoisi jotain, miten niin kuin hyvin taloudella menee, mutta vaikkei, kertohan se jotain, mutta kyllähän se niin on, että eihän se Pohjois-Korea hirveästi vie, vaan kyllä se niin kuin lähinnä tuo. Ja Etelä-Korea taas toisinpäin. Ja Neuvostoliitossa ihan sama juttu, silloin muinaisessa Neuvostoliitossa. Ja Kiinan menestystarina, eihän se nyt siihen perustu, että ne tuo tavaraa maailmalta viimeisen 30 vuoden aikana, vaan rumpujen pärinää. Se perustuu siihen, että niistä tuli maailman tuotantolaitos, eli ne vei. Ja eihän siellä ollut pelkästään kiinalaisia yhtiöitä, jotka siellä toimi ja vei Kiinasta, vaan siellä oli kaikki länkkärit, jotka halusivat mahdollisimman kustannustehokasta tuotantoa. Mutta tämä on vaikea yhtälö, että jos sä oot maa, joka on todella ylijäämäinen viennissä, niin homma yleensä rokkaa hyvin.
Mutta sitten tämmöinen avoin markkinatalous saattaa olla nyt, niin kuin Suomessa on vähän tupannut käymään tässä viime aikoina, että vienti ei vedä, tuonti vetää vähän liiankin hyvin, niin sitten me ollaan niin kuin kusessa sen takia. No totta kai me ollaan, koska me ei eletä tyhjössä, vaan me ollaan osa maailmantaloutta. Ja tämä on niin kuin sellainen asia, joka jostain syystä, ainakin ulkopuolelta katsottuna, niin on tietyillä poliittisilla päätteillä hirveän vaikea sisäistää. Et me ei voida maalata itsemme minkä näköiseen nurkkaan tahansa tässä niin kuin taloudemme niin kuin tuotantokapasiteetin ja tuottavuuden kannalta, koska se tarkoittaa sitä, että se tekeminen jollain aikavälillä se ei ensinnäkään tuu tänne, se tekeminen, lisätekeminen ei tuu tänne ja vanha lähtee. Ei heti ensi vuonna tai 2 vuoden kuluttua, mutta pikkuhiljaa. Se näivettää Suomen totta kai niin kuin pohjamotiin ja köydyttää meitä kaikkia. Ja kun sellainen newsflash, joka myöskin on niin kuin jotenkin vähän omituinen, että tästä ei puhuta, niin se on se, että miksi me jauhetaan koko ajan tästä Suomen taloudesta, että meillähän on kaikilla hyvä olla nyt. Mutta jos Suomen talous heikkenee, niin paraneeko pieniosaisten hyvinvointi? Paraneeko se siitä, että Suomen talous heikkenee? Julkista taloutta tarvitaan, julkisia tekijöitä tarvitaan. Tämä on niin kuin, siis pohjoismaalainen hyvinvointiyhteiskunta mallina on mun mielestä kohtalaisen kiistattomasti osoittautunut niin kuin parhaaksi kompromissiksi markkinatalouden ja tällaisen niin kuin sosiaalisen niin kuin vastuunkannon, yhteiskuntavastuun kantamisen kannalta. Välillä se menee ehkä vähän liikaa sinne niin kuin siihen että kaikista tulee valtionriippuvaisia ja silloin se pitää siirtää takaisin markkinataloussuuntaan. Välillä se menee liian pitkälle sinne päätyyn, pitää siirtää takaisin tähän tällaisen niin kuin hyvinvointimalliin, yhteiskuntamalliin, mutta joka tapauksessa niin näin tämä menee. Ja onhan se just niin, että yksi ehkä tärkeimmistä asioista Suomen 5,5 miljoonan pikkukansan, joka niin kuin nyt pieneneekin vielä kaiken lisäksi, niin siis meidän talouden tulevaisuus on ihan just näiden opettajien hartioilla. Ja siinä, että jokainen suomalainen, niin hän saa kaikki ne mahdollisuudet tulla kaikiksi siksi, mihin rahkeet riittävät. Siis ihan, että kaikki me vedetään koko ajan niin kuin oman 100% niin kuin lähistöllä, kapasiteetin lähistöllä. Kaikki me tehdään duunia koko ajan ihan siellä, niin kuin, että meillä on niin kuin kaikki resurssit käytössä. Koska jos se ei ole niin, me tehdään jotain matalan jalostusasteen hommia tällaisen niin kuin kansakuntana, jossa on yhtä paljon porukkaa kuin jossain keskikokoisessa kylässä maailmalla, niin tämä on ihan game over. Eli sen takia niin puolustan tätä pohjoismaalaista hyvinvointiyhteiskuntaa siltä vinkkeliltä, että se, että me esimerkiksi tarjotaan niin kuin terveydenhuoltoa ja varhaiskasvatusta ja peruskoulua ja hyviä yliopistoita niin kuin meikäläisille, niin se on ehkä loppupeleissä meidän talouden potentiaalin maksimoimista. Olkoonkin, että se on niin kuin veroilla maksettua, niin siltikin niin tämä on todennäköisesti niin kuin meidän talouden niin kuin potentiaalin maksimointia ja äärimmäisen tärkeää. Mutta sitten se ei voi mennä niin kuin överiksi, että me kaikki niin kuin ollaan täysin riippuvaisia koko ajan valtiosta. Vaan kyllä se niin kuin sitten toisaalta pitää myöskin olla niin, että kaikki, jotka pystyy tekemään duunia, niin ne joko tekee duunia tai sitten niille käy huonosti. Eihän se niin voi olla, että jos ei huvita, niin sitten mä niin kuin nojaan taaksepäin kavan enää ja niin kuin vaan ryhdyn niin kuin elämään niin kuin joidenkin muiden varoilla. Mutta lähden tätä palaute tuli pienipalkkaiselta Opelta, se oli niin kuin nimimerkkinä tässä, niin ehkä loppukaneettina, että älkää te laskeko rimaa, eli te haluatte nyt vetää sen opetushomman, minkä te hyvin osaatte ihan tappiin asti. Okei, jotkut PISA-testit saattaa olla joku tämmöinen, mihin sitä verrataan sitten onnistumista, kyllä. Mutta jos tämä vientisuomi omalta osaltaan raksuttaa jatkossakin, niin teitä tarvitaan ja teidän
onnistunutta duunia tarvitaan, että ne pikkumurmelit sisäistää tämän homman, jotta niistä tulee niitä hyviä tuottavia työntekijöitä, että se Suomi rokkaisi jatkossa. Oikeastaan niin kuin tiivistit sen, minkälaisia sankareita nämä opettajat on. Ne on niin kuin pienipalkkaisia ja periaatteessa koko Suomen talouden tulevaisuus on heidän hartioillaan. Ja nyt sitten vielä lisäksi niin viimeisten 20 vuoden aikana ne opettajien niskaan on käännetty joku niin kuin, siis käsittämätön määrä bullshittia, joka niin kuin hankaloittaa opettajien opettamista. Ja se on niin kuin aivopierona sellainen, että tästä ne oikeasti pitäisi niin kuin laittaa päitä pölkyllä. Että kuka niin kuin hitosen on niin kuin tehnyt näin. Mutta menemättä nyt siihen, niin siis opettajat on viimeisen 20 vuoden aikana heidän palkkansa, ostovoimansa on laskenut, heidän pöydälleen on isketty kaiken näköisiä vastuita, jotka on pois siitä aktiivisesta ajasta. Vanhemmat on tehnyt omaa duuninsa kotona ja vanhemmatkin on lopettanut sen oman vastuun kantamisen. Opetusministeriö on kaatanut kaiken näköisiä uusia vastuuta, jotka on ihan hölynpölöjä, jotka ei opettajille kuulu, joka on vähentänyt siis opettajien kapasiteettia niin kuin aikaa. Siis joku sanoo, että 10% opettajien ajasta menee enää siihen, että ne opettaa näitä nuoria. Ja silti koko Suomen talouden tulevaisuus on näiden opettajien hartioilla. Ymmärrätkö, minkä asteisia sankareita nämä? Ne tekee niin kuin äärimmäisen tärkeää hommaa, johon vielä on niin kuin joku virkamies jossain opetusministeriössä päättänyt, että joo, että ja sen lisäksi, kun te opetatte maantiedettä, niin hypätkää yhdellä jalalla ja kaivakaa nenää toisella ja viheltäkää niin kuin pilliä neljännellä ja yhtä lailla niin älkää sanoko pahasti niin kuin oppilaille ja kaikilla pitää saada oikeus käyttää kännykkää ja siis ne niin kuin vaikeusasteet tehdä sitä, suorittaa sitä opettamisen hommaa on vedetty ihan tappiin. Niin palkat maahan, niin kuin vaikeusaste tappiin ja siltikin niin Suomen talous on ihan täysin riippuvainen siitä, että nämä tekijät onnistuu. Ja vahingossa, jos laulatte Suvivirttä siellä, niin lähtee kesälomarahat sitten. Niin, ja sekin vielä, että mä en oikeasti tiedä, kuka on vastuussa tästä, mutta tämä on niin kuin mun mielestä modernin Suomen niin kuin, historian mittakaavassa niin aivan järkälemäinen virhe joltain päättäjiltä, ja niin pitäisi ehdottomasti saada vastuuseen tai ainakin poistaa niistä tehtävistä niin, että me saadaan tämä tilanne korjattua. Karttakeppi takaisin. Oikeasti, katsokaa nyt Viroa. Heillä PISA-tulokset nousevat sillä, että ei niin kuin harrasteta kaikennäköistä hankejumppaa. Mm. Ja meillä vaan PISA-tulokset happenee sitten, kun koulussa tehdään kaikkea muuta kuin opiskellaan. Mutta ehkä tämä kohta tästä nyt riitti. Ehkä tämä kohta tällaiseen kannettiin, että valtion tasolla niin se ansainta syntyy siitä, että viedään vientitulot ja sitten se kulutus valtion talouden mittakaavassa on sitten, että ostetaan tavaraa ulkomailta. Sen takia se vienti on ihan äärimmäisen tärkeä. Sen takia 100% julkishallinto ei toimi, koska se ei käytännössä vie mitään. Se on niin kuin end of discussion. Mutta hei, siirrytään seuraavaan aiheeseen. Mä voin lukea vaikka tämän tästä. Noniin. Valtion talouden korkoriski. Hei, olen Rahapodin kuuntelija. Olisi kiva, jos teillä olisi aikaa tehdä jakso valtionvelan hallinnasta. Hesari julkaisi eilen pienen huomiolle jääneen uutisen, että Valtiokonttori lopettaa korkojohdannaisten käytön valtiovarainministerin uuden ohjeistuksen mukaan. Tiedän, että käsittelitte aihetta Helsingin Sanomien Alex F. Horlinin kanssa jaksossa 348, mutta olisi varmaan hyvä muistuttaa asiasta, koska kyseessä mahdollisesti vielä isompi kämmi Suomen kansantaloudelle kuin Fortumin seikkailu tai EU-elvytyspaketti. On absurdia vääntää lakkoilla jostain muutaman hassun miljoonan säästöstä viikkotolkulla samaan aikaan, kun VM:n alainen Valtiokonttori hukkaa miljardikaupalla rahaa ilman, että kukaan teitä ja Aleksia lukuun ottamatta edes tutkii tai puhuu asiasta. Ystävällisin terveisin Henri. Joo, eli tästä Horlinin jaksosta niin taustaksi, niin Suomen Valtiokonttori siis, kun laskee liikkeelle valtion lainoja, niin ne on tällaisia, että me luvataan maksaa 5 vuoden kuluttua takaisin 100 rahaa. Ja sitten markkinat hinnoittelee sen paperin
ja toteaa, että okei, että jos on 2% korko, niin se tarkoittaa sitä, että ne ei maksa sitä 100, anna 100 nyt sinne valtionkonttorille, antaa jonkun 80 tai jotain tällaista niin, että ne saa sen 2% koron siihen päivään mennessä, niin kun se lappu erääntyy, eli 2% vuodessa siihen päivään mennessä, kun se lappu erääntyy. Sitten näissä on itse asiassa kuponkikorko myös, mutta joka tapauksessa näin se tapahtuu, ja se hinnoittelu tapahtuu sillä hetkellä, kun se lasketaan se paperi liikenteeseen, ja sitten se on lainausmerkeissä käytännössä kiinteäkorkoinen laina. Ja nyt sitten, kun lainat oli nollassa, niin sen sijasta, että niin kuin me tiedetään tästä Heurelinin jaksosta, niin sen sijasta, että kun laskettiin liikkeelle miinusmerkkistä lainaa, eli siinä oli negatiivinen korko, jolla me Suomelle maksettiin siitä, että me otettiin lainaa, ja se oli niin kuin kiinteä. Se oli varma tieto, että okei, me Suomelle maksetaan nyt siitä, että Suomen valtio otti lainaa, niin silloin oli sitten tällainen niin kuin doktriini käytössä, että ei, mutta että meidän täytyy olla niin kuin muuttuva korkoinen niin kuin tilanne näiden lappujen osalta, ja sitten ne swappasi sen kiinteäkorkoisen varmasti maksua rahaa tuottavan lainan niin muuttavakorkoiseksi. Sitten kun korot nousi johonkin 4-5, niin se tarkoitti sitä, että Suomen valtiolle tuli muutamassa vuodessa 4 miljardin korkokulut. No nyt sitten, kun korot on niin kuin nousseet, on plusmerkkiset, useita prosentteja, niin nyt sitten päätetään, että hei, että nyt kun korko on korkealla, niin nyt sitten ei käytetäkään tätä muuttavakorkoista järjestelmää, mikä tarkoittaa sitä, että me lyödään niin kuin kiinni itsemme, hirtetään itsemme kiinni siihen, että me tähän korkeaseen korkotasoon. Niin, että tähän korkeaseen korkotasoon. Siinä mielessä, kun taas voisi niin kuin mieluummin ehkä hyödyntää sitä, että vaikka se korkotaso on nyt korkea, kun sä lasket liikkeelle jotain lappua, niin sä et saa niin kuin lähes tulkoon sitä nimellisarvoa tänään, vaan sä saat siihen niin kuin diskontattuna jollain 3% korolla, mikä lie. Nyt me halutaan lukittautua tällaiseen eikä sellaiseen, että nyt me swapataan, että jos korot tästä lähtee jatkoa laskua, niin me hyödytään siitä. Eli jotenkin siis koko ajan niin kuin väärinpäin. Ja siis valtionkonttorista, hei, tervetuloa tänne kertomaan ja vääntämään meille rautalankaa. Siis koska niin kuin lähtökohtaisesti, jos joku vaikuttaa niin kuin täysin käsittämättömältä, niin se lähtökohtaisesti mun kirjoissa aina tarkoittaa sitä, että nyt on jotain, mitä mä en tiedä tai mä en ymmärrä. Et se on niin kuin se todennäköisin niin kuin selitys asioille. Mutta tämä on nyt asia, tämä niin kuin me ollaan niin kuin kaksistaan tongettu päämme tähän niin kuin muurahaisen kekoon ja me ei yhdessä ymmärretä. Tai ehkä me sitten ymmärretään. Ja sitten me vaan ymmärretään, minkä takia niin kuin Suomen valtio, siis valtionkonttori, haluaako ne tuhota Suomen talouden? Onko täällä joku Opus Dei niin kuin pyörimässä, niin tekee jotain? Niin kuin. No siis tällä hetkellähän, nyt Suomen velka on kovassa kasvussa ja osa tästä vuosittaisesta velasta on niitä korkomaksuja. Aikaisemmin tuntui, että se oli 2 tai 3, sitten se oli 3. Nyt puhuttiin jo tässä kehysriihen yhteydessä 4 miljardia. Eli tarkoittaa sitä, kun se velkamäärä kasvaa ja sitten nämä niin kuin tumpelot on tehnyt näitä johdannaisjärjestelyitä tälle kiinteälle velalle osittain, mitä olisi pystynyt. Varmaan negatiivisen kiinteän koron markkinaehtoiseksi koroksi. Joo, se mitä olisi pitänyt tehdä, nyt me backtradeataan tässä. Jos me oltaisiin oltu valtiokonttorissa, niin mitä me oltaisiin tehty tässä nollakorkohomman aikana? Me oltaisiin tehty sitä, että me oltaisiin koolattu takaisin ne kaikki vanhat lainat, mitä siellä on niin kuin ulkona, ja me oltaisiin pistetty, sanotaan nyt minimi 10-vuotista valtion lainaa nollakorolla tai sillä pikkusen negatiivisella korolla ulos. Käytännössä sitä, että seuraavat 10 vuotta Suomi olisi vaan siirtänyt tätä velkojen takasmaksua ilman, että siinä olisi mitään niin kuin kustannusta ollut siinä. Eli periaatteessa nyt kun tänään vaikka tätä vuotta tai seuraavaa vuotta katsottaisiin, lainojen korkokustannukset olisi 0. Niitä vaan maksettaisiin takaisin, kun ne erääntyy. Ja sitten jouduttaisiin näissä korkoympäristöissä laskea uusia lainoja liikkeelle. Totta kai tämä on kertaluontoinen juttu. Se olisi pitänyt tehdä silloin. Silloin nukuttiin, kun tiedätkö, karhu talviunta siellä valtiovarainministeriössä ja valtiokonttorissa. En tiedä, tarkoittaako tämä uutinen sitä, että johdannaisia ei käytetä näihin uusiin liikkeeseen laskuihin. No vai, niin,
että nykyiset pyörii nyt näillä johdannaisilla, mitkä on sidottu tähän muuttuviin korkoihin, että jos korot tulee nytten alaspäin, se ehkä vähän tuo pikkusen hyötyy siihen valtiokassaan, että niiden vanhojen lainojen osalta. Vanhojen lainojen osalta, mutta sitten taas uusia lainoja lasketaan liikkeelle varmaan nyt kiinteällä korolla sitten sen hetkisen korkotilanteen mukaan, ja nythän joutuu esimerkiksi tänäkin vuonna varmaan 10-15 miljardia taas markkinoilta uutta lainaa, ja nyt se on se, korot pyörii siellä 4, niin ei se Suomen valtio ihan hirveän paljon halvemmalla sitä taida saada kyllä. Ei, ja jos niillä olisi nyt nämä niin swap-johdannaissopimukset päällä, se tarkoittaa sitä, että kun korko laskee, niin Suomi hyötyy, Suomen valtio hyötyy siitä, valtionkonttori hyötyy siitä. Mutta nyt päätetäänkin, että me ei tehdä, nyt kun korko on korkealla, niin nyt me ei hyödynnetä näitä muuttavakorkoisia sopimuksia, vaan nyt me otetaan laakista tämä 4% turska tähän suoraan päin näköä ja eletään sillä. Tämä on niin kuin se, tavallaan se ongelma tässä kuviossa. Ja sitten jos on Suomen historiassa, jos on ihmetelty sitä, että okei, on isoja tapahtumia, oli 90-luvun pankkikriisi, silloin joku hintalappu. Mä haluaisin nyt, että valtiokonttori tulisi ulos ja kertoo, että mikä on näiden koronvaihtosopimuksien hintalappu. Mikä on se kokonaishintalappu, mikä näistä nyt niin kuin aiheutuu. Tämä voi olla tämä loppusumma paljon suurempi kuin se Suomen pankkikriisi silloin 90-luvulla. Ja sillä tavalla, nyt tätä hähmäisesti tehdään taas jossakin kammarissa näitä juttuja. Miksei näistä voi kertoa Suomen kansalle, kun nämä niin oikeasti jokaisen arkeen vaikuttaa? Sen takia kehysriihessä tehtiin 3 miljardin leikkaukset, kun niinku korkokustannukset 4 miljardia tiedätkö, yhden vuoden osalta. Et kaikki ne leikkaukset johtuu sieltä yhden tyypin tai yhden tiimin tyhmistä päätöksistä tässä nollakorko-aikana valtiovarainministeriössä ja valtiokonttorissa. Miksei joku voi tulla niin kuin lapa pystyssä, että me mokattiin, anteeksi, silleen niin kuin ulos sieltä. Miksi tätä niin kuin uitetaan jotain uusia pikkumääräyksiä tonne? Silleen, että kai tässä nyt voisi oppia jotain tässä kansakuntana näistä hommista sitten. Niin, me voitaisiin pelata niin kuin yhteen tiimiin. En mä tiedä, onko siellä myöskään niin kuin kukaan joutunut vastuuseen tästäkään asiasta, mutta Ehkä 9 viikon kesälomista 1 viikko leikattu pois joltain. Ja sitten täytyy sanoa, että Rahapodissa tosiaan huudettiin täällä niin kuin kurkku käheenä, että silloin kun nollakorkoaikaa tai negatiivisen korkoaikaa, niin mehän huudettiin tästä asiasta. Tämä ei nyt on ihan, meidän ei tarvitse rankaista itseämmekään niinkään jyrkästi, että me niin kuin jälkiviisastellaan, koska me etuviisasteltiin jo silloin. Se pointtihan oli nimenomaan se, että jos joku Itävalta veti niin kuin 100 vuoden niin valtionlainaa 0,8% korolla, niin, jonka se sitten pystyi maksaa niin kuin käytännössä takaisin ja netota 70% sitä lainamäärästä parin vuoden jälkeen, niin sattumoisin, mutta siis niin kuin joka tapauksessa, niin ei tämä nyt ollut sellainen ihmeasia. Lähestulkoon jokainen jenkkiläinen asuntovelallinen vaihto miinuskorkoaikoihin oman asuntolainansa 30-vuotiseen kiinteään nollakorkoon. Jokainen yritys Jenkkilässä teki samat. Suomen valtio teki toisinpäin. Et silloin kun ne varmat negatiiviset korot, kiinteät korot oli annettu sulle valtionkonttorille, tässä se on, me maksetaan teille 50 miljoonaa vuodessa tästä siitä, että te otatte lainaa, niin silloin käytettiin sitten johdannaisia muuttaakseen sen kiinteäkoron muuttuvakorkoiseksi. Ja nyt sitten kun korot on 4%, niin nyt päätetään, että ei me käytetäkään näitä johdannaisia. Et ei tätä näin pidä hoitaa. Ja tosiaan me jauhettiin tästä asiasta, ja totta kai mä ymmärrän, että meidän kuuluvuus, meidän 5 kuuntelijaa, niin ei välttämättä nyt kaikki istu niillä päättävillä. Josta 3 on aktiivisia. Josta 3 tosin on aktiivisia, kiitos siitä. Mutta kyllä tästä huudeltiin ihan niin kuin Yleä myöten ja missä muualla me oltiin niin kuin puhumassa tästä asiasta, että nyt niin kuin 100 miljardia tai 200 miljardia lainaa nollakorolla ja mietitään sitten, mitä sillä tehdään, mutta sillä olisi esimerkiksi voinut maksaa pois kaikki nämä niin kuin korkeakorkoiset jutut. Se pointti on nimittäin se, että jos sun korko on negatiivinen, niin sun korkoriski käytännössä on aika lähellä nollaa. Siis, niin kuin, ja siinä vaiheessa olisi niin kuin, jotenkin tämä maalaisjärjen käyttö, niin pitäisi olla sallittua.
ihan joka puolella hallintoa. Pakko sanoa, että se mitä me varoteltiin, että mitä niille bondeille, mitä mahdollisesti olisi siellä nollakorkoaikaa laskettu ulos, niitä ei olisi saanut ostaa sitten suomalaiset, että se olisi pitänyt rajata, että missään nimessä mihinkään työeläkeyhtiön taseeseen niitä ei saa ostaa. Ne pitää myydä niin kuin Suomen rajojen ulkopuolelle, että ne kärsii sit ikinä, mitä korolle tapahtuu. Ei sitä voi keskusjohtaisesti päättää. Mutta periaatteessa se on se, mitä me kerrottiin silloin. Ja toinen juttu, no sitäkään ei kuunneltu. Se, kuka oli suurin nettoostaja näissä, oli Suomen Pankki. Suomen Pankki osti ne omaa taseensa. Ja nyt se yrittää hillota tappioita piiloa siellä tuloslaskelmissa niin kuin tänä ja viime vuonna, tänä vuonna ja ties kuinka monta vuotta tästä eteenpäin. No Euroopan keskuspankin haarakonttorina niin Suomen Pankki tekee työtä käskettyä, mutta niin kuin, tässä on jostain syystä me ollaan, Miika, saatu Rahapoidin aikana elää sellaista mielenkiintoista aikaa, missä niin kuin muutamilla suurilla päätöksillä on laitettu Suomen talouden tulevaisuus todella huonoon happoon. Me luullaan aina, että ensi viikolla ei voi tulla enää yhtään tämän megaluokan kämmiä, ja niitä vaan niin kuin putkahtelee tuolta esiin. Joo, ja muistutukseksi niin Uniper, yhteisvastuuvelka, Valtionkonttorin kassanhallinta. Suomen Pankki. Olisiko tuossa niinku 50 miljardin tappiot niinku yhden vuoden. En mä tiedä, miten ne kreikkalainatkaan niinku tällä Urpilaisen järjestelyllä ja kaikki muut tässä matkavaralta. Siis sellaisia määriä, jotka kestää tältä niinku taloudelta, että me saadaan nettona noin kurottua takaisin. Siis liikevaihtoa me pystytään tekemään sen 50 miljardia helposti, Suomen BKT on noin 250 miljardia, mutta että me saadaan niinku noi tappiot kerättyä takaisin, niin siinä menee yksi sukupolvi. Ja varsinkin tällaisella kädettömällä niin kuin tekemisellä, että me ei niin kuin nyt keksitä mitään niin kuin kasvuvisiota Suomelle, niin ehkä vieläkin pidempään. Mutta joka tapauksessa, niin kyllähän ihmisiä pitäisi niin kuin voida laittaa vastuuseen asioista. Ainakin niin kuin yksityisellä puolella niin annetaan monotoimareille, jos ne niin kuin ryssii, tai niiden organisaatio ryssii. Eihän se siitä ole kiinni, että jos toimarinkaan ei tarvitse välttämättä henkilökohtaisesti itse omilla pienen kätösin ryssiä, vaan se ryssiminen tapahtuu sillä tavalla, että ei ole pitänyt huolta siitä, että organisaatio ei ryssy ja sitten se organisaatio ryssii. On tämä jollain asteella vähän käsittämätöntä. Toivottavasti tämä sukupolvi kuolee kohta pois ja tulee uutta fiksumpaa tilalle. Hei, se opettaja, pidä huolta, että se uusi sukupolvi on fiksumpi. Ja siitä me päästiin takaisin aasensiltaan tähän opettajan, että niin kuin kaikki opettajat out there. Niin, päästäkää nämä tunarit jo niin kuin eläkkeelle, että joo. Maksamaan korotettua eläkettä. Jaksakaa please, koska ilman teitä opettajat ja varhaiskasvatusopettajat mukaan lukien, niin tämä on ihan game over. Tämä on niin kuin nyt teidän hartioilla tämä Suomen talouden tulevaisuus. No sitten vielä vika ja tärkeä asia. Joo. Meitä on pyydetty, vääntäkää rautalangasta reaalituotto. Eli moi, vääntäisittekö niinkin perusasian kuin reaalituotto ihmisillä rautalangasta? Jotenkin itsekin sen sisäistäminen koen haastavaksi ja tuntuu, että moni muukin. Eli jos laitan jälkikasvulla sen kuuluisan 5 tonnia 7% tuotto-odotuksella jossain laskurissa 65 vuodeksi ja euromäärään silloin X, tarkoittaako summa silloin ostovoimaltaan tämän päivän arvoa, eli saako tämän päivän 350 000 maksavan kämpän silloin ostettua? Äkkiseltä ajatellaan, tuoton pitäisi olla jotain 10% luokkaa, jotta inflaatiokin kuittautuisi. T. Elias. Joo, eli tosiaan niin, että jos sä sijoitat se tasan 5 tonnia 7% tuotolla 65 vuodeksi, niin se keskimääräinen tuotto-odotus on siellä 450 tonnia. Ja se tarkoittaa siis sitä, että se on 450 tonnia tämän päivän rahaa, eli siis samaa ostovoimaa, mitä se 450 tonnia ostaa tänään, niin se sulla on silloin tulevaisuudessa. Niin, kato kämppien myynti-ilmoituksia. 450 tonnia, mitä sä saisit sillä? Tänään. Niin sen vastaavanlaisen kämpän saat silloin. Eli käytännössä, jos se reaalituotto-odotus on tämä 7% ja se lopputulema tässä laskukaavassa on silloin se 450 tonnia, niin käytännössä se voi olla vaikka niin, että se sun summa, mikä sulla on eläkkeelle jäädessä, se on 5 miljoonaa. Niin, jos sä katsot pankkitiliä, siellä ei ole se 450 tonnia, siellä voi olla se 2 miljoonaa, 3 miljoonaa, 5 miljoonaa, koska siinä on se inflaatio mukana. Niin, mutta näissä laskuissa, kun käytetään sitä reaalituottoa, niin se kuvaa siis sitä ostovoimaa, mikä
on niin kuin vastaa tämän päivän ostovoimaa. Eli jos rahan arvo laskee, niin se tarkoittaa sitä, että sulla on 450 000 nykyeuron edestä ostovoimaa tulevaisuudessa, joka voi vaatia, että sulla on vaikka 10 miljoonaa euroja tililläsi, mutta ostovoimaa. Eli käänteisesti toisaalta sitten näen, että jos sulla on joku summa nyt, joka ostaa 3 Mersua itsellesi, niin reaalituotto on sitä, että sä saat sellaisen summan, joka ostaa sen 3 Mersua tulevaisuudessa. Eli sitä se reaalituotto tarkoittaa. Nimellistuotto on sitten jotain ihan muuta. Ja Mersun hinta voi olla ihan jotain muuta. Ja Mersun hinta on ihan varmasti jotain ihan muuta tulevaisuudessa. Ja se nyt on ehkä huono esimerkki, koska ihmiskunnan tuottavuus paranee ja Mersunkin suhteellinen hinta laskee niin kuin tulevaisuuteen mentäessä. Mutta saanette kopin tästä, että niin kuin se ostovoima, mikä se summa ostaa tänään, niin se sama ostovoima tulevaisuudessa. Ja jotta sä pysytit tässä tahdissa, se tarkoittaa sitä, että sun näiden nimellishintaisten sijoitusten pitää tuottaa sekä se tuotto että se inflaatio-osuus siitä. Ja nyt on ollut pari vuotta kova inflaatio. Tässä on ollut kova haaste sitten tuotoille pysyä tässä tahdissa. On jollain tavalla heitetty, että se inflaatio pitkässä juoksussa olisi se 2 pinnaa. Tarkoittaa sitä, että jos 7 pinnaa tuottoa, niin siihen päälle pitää sitten saada 2 tuottoa tätä inflaatio kuittaavaa vauhtia, eli 9 pinnan tuotto. Jolloin se summakin on jotain ihan muuta 65 vuoden jälkeen kuin mitä se on sillä 7%. Joo. Oliko tämä nyt niin rautalangasta, kun meiltä taipuu sitten? Mitä rautaputkeahan meidän haubereilla ei pysty tässä taivuttaa, mutta tämmöinen rautalanka varmaan kääntyy. Joo. Toivottavasti, siis näin. Jos ei tullut selväksi, niin kysykää vielä uudelleen, että teillä ei ole tyhmiä kysymyksiä, teillä on saatte vaan huonoja vastauksia, epäselviä vastauksia meiltä, niin ei ole sellaista, että niitä tarvitsee yhtään hävetä. Joo. Me teemme niin hyvin kuin me osataan, ja sehän nyt tunnetusti nyt ei ole niin kuin hirveän paljon se. Meidän rima ei ole kyllä nyt, se on vähän niin kuin limbo, semmoinen keppi, että siitä vaikka me välillä näköjään ollaan oikeassa oltukin, niin siltikin. Joo, mutta hei, kiitoksia näistä kysymyksistä. Toivottavasti vastaukset kelpas. Jos ei kelvannut, niin laittakaa tulenkiven katkuista palautetta, #rahapodi@nuude.fi. Ensi viikko taas sitten uudet aiheet. Moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.